ensimmäisen tiistai-aamupäivän vinkkivideon aikaa. Henry Affleck kertoo sellaisessa klipissään ensimmäisen vinkkinsä yrittäjille ja yrittäjyydestä kiinnostuneille. Muutaman vinkin haluaisin antaa aloitteleville yrittäjille. Mun ykköskirjasta Rikollisesta miljonääriksi löytyy tietysti melkoinen määrä vastaavanlaisia ohjeita. Käykää lukemassa kirjat, niitä on nyt 4 kappaletta tullut ulos. Mutta mä sanoisin, että kaikista tärkein asia menestyvälle yrittäjälle alkumetreillä on se, että reagoi nopeasti. Kun asiakas sulta jotain kysyy, niin olkoon se kello sitten perjantaina kello 18.20 tai lauantaina kello 21 ja saunavuoro on alkamassa, niin kannattaa reagoida nopeasti asiakkaiden kyselyihin. Mä väitän, että mä olen saanut 80% mun asiakkaistani silloin yrittäjäelämän aikana nimenomaan siitä syystä, että mä oon ollut ensimmäinen, joka vastaa heidän kyselyihin.